Sitten maan kasvukuntohan on kaiken niin kuin A ja O tässä hommassa. Ja siinä yhteydessä sitten pitää miettiä tätä maan rakennetta, maan vesitaloutta, maan multavuutta, eli paljon siellä on hiiltä, orgaanista ainetta. Sitten pitää miettiä tätä ravinteisuutta, ja tässä yhteydessä haluan muistuttaa myös hiven ravinteista, eli toinen ravinne ei korvaa toista ravinnetta, eikä ravinteilla korvata sitä, että maan rakenteessa on puutteita, vaan joka asiasta pitää erikseen huolehtia. Meillä on syntynyt paljon kalkitusvelkaa, eli maat alkavat pikkuhiljaa happamoitua ja monien ravinteiden käyttökelpoisuuskin heikkenee, niin tähän pitäisi entistä paremmin kiinnittää huomiota. Ja sitten tietenkin, kun maan rakenne on kunnossa, niin siellä myös elintoiminta on hyvää, mikrobit toimii hyvin ja niillä on sitten taas oma vaikutuksensa mahdollisimman hyvän sadon tuotantoon, mutta tästä me kuullaan sitten tänään tarkemmin. Rakenteesta muutama sana. Eli meidän vesitalous pitää olla siellä pellolla kunnossa, ja se tarkoittaa silloin sitä, että siellä on 1/5 vesitilavuutta ja 10% ilmaa, niin silloin se maa on sopiva huokosta, että ne juuret huolehtii kaasujen vaihdosta hyvin, vettä ja ravinteita saadaan hyvin ja sitten siellä on hyvät mahdollisuudet sillä juurilla kasvaa hyväksi ja tuottaa hyvän sadon ja siinä samalla sitoa sitä hiiltä ilmasta. Ja sitten tuohon vesitalouteen vielä sen verran, että tämä paikalliskuivatus, eli nämä salaojat ja siinä pellon ympärillä olevat ojat pitää olla hyvässä kunnossa, mutta se ei riitä, vaan sen veden täytyy myös päästä sieltä jonnekin myös eteenpäin, eli pitää tätä kokonaisuutta ajatella. Sitten tämä orgaaninen aines kivennäismailla, meillä on valitettavissa kivennäismailla myös ollut se suunta, että näiden orgaanisen aineksen määrä on ollut laskusuunnassa, eli se pitäisi saada pysäytettyä ja päinvastoin nousuun. Noilla turvemaillahan se hajoaminen on väistämätöntä ja orgaanisen aineksen väheneminen niin kuin joka tapauksessa tapahtuu, sielläkin se pitäisi saada siis mahdollisimman vähäiseksi. No sitten me kaikki tiedetään, että nämä erilaiset kone- ja tekniikkavalinnat, koneiden painot, koneiden rengastukset, niillä on oma vaikutuksensa rakenteeseen ja sitten täällä töiden ajoituksella. Aina sanotaan, että älä aja märällä maalla, ei tietenkään ajeta, mutta joskus se on kuitenkin pakko. Sitten myös tämä turhan ajon välttäminen. Se on maan rakenteelle huonoa, se kuluttaa energiaa ja en tarkoita sillä, että joku ylipäätään on kiinnostunut ajelee siellä pellon lenkkiä turhaan, vaan se, että meillä voi olla isokin peltolohko ja sinne on yksi ainoa liittymä sieltä pellon toisessa päässä. Niin meillä tulee väistämättä tilanteita, että me joudutaan ajamaan tarpeettomasti se koko matka. Eli tämmöiset niin kuin esimerkiksi liittymäasiat, että ne saattaa olla tämmöisiä pieniä, mutta ei tule niin kuin ajatelleeksi, että tämäkin vaikuttaa tähän asiaan. Sitten tämä kalkitus, josta mainitsin jo äsken, niin me tiedetään, että kalkituksessa, koska se on tätä karbonaattimuotoista tavaraa, niin siitä sitten maassa vapautuu hiilidioksidia, mutta joka on kasvihuonekaasu, mutta sitten taas toisaalta se kasvi kasvaa paremmin ja sitoo ilmasta sitä hiilidioksidia. Ja sitten pitää muistaa tästä maan muokkauksesta ja kuohkeutuksesta, eli jos on tosi tiivis maa, niin silloin sieltä vähenee se happi ja sitten sieltä rupeaa lisääntymään tämän dityppioksidikuormituksen määrä. Ja tuolla kalkituksella on myös sitten tuohon dityppioksidiin se vaikutus, että sitten kun maan